Lankava on oikea käsityöihmisen aarreaitta Kauhavalla. Tämä värikäs ja innostava myymälä on vain 200 metrin päässä Kauhavan rautatieasemalta. Lankakerät myymälän hyllyissä ja esillä olevat mallityöt kutsuvat sinua tutkimaan ja ihastumaan, innostumaan ja toteuttamaan luovat ideasi. Täällä sua palvelee ystävälliset Lankavan lyylit. Iisakki Järvenpää aloitti puukovalmistuksen yli 140 vuotta sitten. Tehtaan myymälästä löydät upeat käsin tehdyt lahjaesineet ja näet samalla ison palan paikallista käsityön historiaa elävänä tässä ajassa. Sillä maailmanmeno ei ole paljon vaikuttanut tämän firman tekemisiin. Kaikki puukot tehdään edelleen käsityönä Kauhavalla jokaista osaa myöden. Tällä työtä tehdään tahdolla, sydämellä ja perinteitä kunnioittaen. Kilokangas on perinteinen kangaskauppa, josta löytyy laaja valikoima verhoja, sisustuskankaita sekä vaatekankaita aikuisille ja lapsille. Ompelutarvikkeita on moneen tarpeeseen, nappeja, nauhoja ja vetoketjuja hyllymetreittäin. Saat henkilökohtaisen palvelun ja tarvittaessa verhojen suunnittelun, valmistuksen sekä asennuksen. Tuulia Designin tunnelmallinen ja ideoita pursuava myymälä on elämys jo itsessään. Löydät täältä mielenkiintoiset askartelu- ja käsityömateriaalit sekä Tuulia Designin tarvikepaketit, jotka suunnitellaan ja kootaan täällä. Kaksi viihtyisää ryhmätyötilaa suorastaan houkuttelee osallistumaan kursseille. Tule vaikka oman porukan kanssa tykypäivää viettämään. Vinkkejä ja ideoita saat aina kaupan päälle. Niin sitä me tässä vaan haluttiin sanoa, että tuu ihmeessä käymään Kauhavalle, kun meillä on täällä niin kaikkea.